se oli Venla Hovi nyt sitten tämmöinen peli Kanadaa vastaan. Minkälaiset ensitunnelmat itselläsi ottelusta? No mun mielestä ihan odotettu peli, että tiedettiin, että näin kovaa tullaan menee ja ei oltu siihen joukkueena ihan valmiita. Mutta että katse eteenpäin ja tämä peli ei vielä merkannut tässä turnauksessa mitään. Mikä tuossa oli erityisesti sellaista, mitä nyt pitää miettiä sitten tulevia koitoksia ajatellen? Jalkojen pitää liikkua ja meidän pitää voittaa kaksinkamppailuita. Se on niin kuin selkeät parannuskohteet sun mielestä ainakin? Kyllä ne on ihan selkeät jutut, että mun mielestä ne kaksinkamppailut, jos niitä häviää, niin ei voita otteluita. Niin, niistähän ne tilanteet sitten lähtee ja kiekot tulee omille. Mitäs sitten vielä, nyt on välipäivä tässä edessä ja torstaina sitten Tsekki vastasi, joka on vetänyt puhtaan sarjan tuossa toisessa lohkossa. Miten paljon on ehtinyt seurata muiden joukkueiden otteita? No kyllä niitä vähän on seurannut. Aina kun on tullut hallille, niin joku on ollut pelaamassa tai sitten telkkarista katsonut, että Tsekki on paineettomasti päässyt pelaamaan täällä ja mun mielestä todella hyviä, taitavia hyökkääjiä ja puolustaa hyvin joukkueena, että sieltä ei todellakaan tulossa helppo vastustaja. Kiitoksia Venla. Kiitos.